SkyDream Hobby on toiminut nyt 6 vuotta ja me ollaan erikoistuttu radioittaviin lennokeihin ja helikoptereihin. Löytyy myöskin veneitä. Varsinkin ollaan keskitetty siihen, että meillä on laadukkaita varaosia ja tarvikkeita. Päämyyntikanava on verkkokauppa, mutta lisäksi meillä on myöskin tämä varasto kautta kivijalkamyymälä, joka sijaitsee Sipoossa. Olin ensiksi yhteydessä Keukeen tähän yrityskehittämiseen liittyen ja sieltä sitten vinkattiin, että heillä on tämmöinen verkkokauppiasklubi. Eli ensimmäisellä verkkokauppiasklubitapaamisella niin nämä muut verkkokauppiaat kävi läpi mun verkkokaupan käytettävyyden, ulkonäön ynnä muuta ja antoivat palautetta, että hei, muuta tätä tai tätä. Eli tähän sokeutuu sille omalle tekemiselle, niin sille siitä on ollut paljon hyötyä, kun toiset sanoivat, että hei, oletko huomannut, että sulla on tämmöinen tässä ja tää on epälooginen. Tämä on parantanut sitä verkkokaupan käytettävyyttä huomattavasti, sitä myöten niin parantanut sitä tulosta, mitä verkkokauppa tekee. On tosi hienoa, että on Keuke, että se auttaa todella paljon yrittäjää eteenpäin ja antaa uusia eväitä, ideoita, miten lähtee kehittämään yritystä.